Pello, naisten luokan A-finaali. Pistä kanava tilaukseen. Kaikki semifinaalit ja muutkin finaalit tulee tälle kanavalle. Vaatinko, Tipi ja sitten kolmosella jatkettiin. Ja nyt liikkeellä ollaan. Naisten A-luokan finaali. Ja menee kärkipaikalle. Koskema pitää kakkospaikkaa ja nyt Koskema kuittaa, nousee kärkeen Mäkelä kakkosena, Lampinen kolmantena, nelospaikalla. Hetkinen hyvä, että Koskemahan ei ole siellä, vaan se on nimenomaan Aada-Akkanen, joka oli. Eli Akkanen on kärjessä ja näin on sitten Koskema joutunut keskeyttämään, hän on 7 paikalle. Pahoittelun pikkuvirheestä nyt jatketaan puhtaalta pöydältä myöskin näiltä suhteen kärkipaikalla on tässä vaiheessa kun tullaan pääsuoralle 355 eli Aada Akkanen. Tässä paikalla Mäkelä, Marttinen kolmantena, Ykkönen on paikalla. Ja vielä on tarjolla Ykkönen paikalla, Marttinen kuittaa takaisin paikalla, Ykkönen takana on vitospaikalla. Tulossa seuraavia on Pallilaan komppaneita. Pallilan edessä on toki 27 Emeli Alasaari ja siellä on oikein paljon eturengas. On kyllä hyvin huonossa hapeessa kaikkineen systeemiin tai rengas on kunnossa, mutta muut osat sitten ovat Alasaarella vähän huonossa kunnossa. Näin ollaan toistamiseen tulossa. Meillä on yksi kierros vielä matkaa ruutulipulle, kärkipaikkaa pitää edelleen. Akkanen kakkospaikalla, Mäkelä, Marttinen kolmantena, Ykkönen nelospaikalla ja vaihtoehtopaikka Pallilalle. Siinä nimittäin Alasaari joutuu kyllä nyt hakemaan ja pitämään ja nyt on antauduttava Alasaari tipahtaa kutospaikalle. Vitospaikalla on näin Ykkönen. Näin ollaan menossa nelospisteille viimeistä kertaa ja taas nähdä Akkanen Aada. 3 lähtövoittoa ennen tätä ja nyt on lähellä Akkasella voitto. Vielä ei herpaannuta eikä anneta ajatuksia voittojuhliin eikä mihinkään. Tuomusta se pitää hoitaa viimeisen päälle ja sen jälkeen Timilehteen. Onneksi olkoon Aada Akkanen.